kylmän kalsean sateisena torstai-aamuna. Tarvii jotakin lämmikettä. Minua tänään lämmittää tämän kahvin lisäksi erityisesti se, että ymmärrän tänään olevani mukana älyttömän suuressa hankkeessa. Maailmanlaajuisessa hankkeessa. Tämä hanke, tämä ihmisten yhteisö, jolla on yhteinen päämäärä, on se Jeesukseen Kristukseen uskovien kirkko, seurakunta, uskovien yhteys, jolla on se yhteinen päämäärä ollut jo yli 2000 vuotta, sukupolvesta toiseen, julistaa evankeliumia niin, että ihmiset voisivat uskoa sen. Evankeliumia Jeesuksesta, hyvää uutista Jeesuksesta. Tuossa aamusella luin Paavalin kirjettä korinttilaisille ja siellähän toisen kirjeen viidennen luvun jakeessa 11 sanoo, että koetamme saada ihmisiä uskomaan. Se sama idea, se sama tavoite on edelleenkin kristillisen kirkon tavoite. Miksi me koetamme saada ihmisiä uskomaan? No ensinnäkin sen takia, että olemme itse kokeneet, mitä evankeliumi, mitä hyvää evankeliumi voi tuoda ihmisen elämään. Ja sitten Paavalikin tuossa tekstissään sanoo, että Kristuksen rakkaus vaatii meitä. Kun on kokenut sen rakkauden omassa elämässään ja tietää sen rakkauden, mikä Jumalalla on kaikkia ihmisiä kohtaan, niin se suorastaan vaatii meitä kertomaan tästä eteenpäin. Ja mitä se saa aikaan tämä evankeliumi? Taas tuo Paavali jatkaa siellä samassa luvussa, että jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Vanha on kadonnut ja uusi on tullut sijaan. Uskoontulossa tapahtuu jotakin tällaista. Sitä ei ihan helppo ole selittää kenellekään, mutta jotakin uutta ihmisen elämään tulee uskoontulossa. Ja se on sen arvosta, että Paavalikin sitten sanoo, että Kristuksen puolesta me siis olemme lähettiläinä. Ja Jumala kehottaa meidän kauttamme. Me pyydämme Kristuksen puolesta, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Aika paljon Paavali sanoi Kristuksen puolesta. Me pyydämme Kristuksen puolesta, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Kristitylle tuo Kristus, Jeesus, on elävä Jumala, jolla on tahto ja halu. Rakastaa ihmisiä, armahtaa ihmisiä. Siksi me puhumme. Seuraavan luvun alussa Paavali jatkaa. Jumalan työtovereina me kehotamme teitä ottamaan vastaan Jumalan armon niin, ettei se jää turhaksi. Ja vielä hän sanoo, nyt on sopiva aika, nyt on pelastuksen päivä. Älä siis turhaan pelkää tätä evankeliumin sanomaa, vaan ota se vastaan omaa elämääsi. Tänäänkin voit sanoa, Herra Jeesus, minä haluan uskoa sinua. Minäkin haluan kokea syntien anteeksi antamuksen ja minä haluan saada uuden elämän. Ja siitä se lähtee liikkeelle. Rohkeasti vain. Oikein hyvää loppuviikkoa sinulle. Moi.